erittäin kovalla. No niin, eli tämänkertainen peli on The Flock. Ja se on belgialainen opiskelijaprojekti, joka on nyt ilmestynyt. Ja ehkä tärkein puoli tässä pelissä on se, että tämä ei ole ikuisesti saatavilla. Pelin maailmassa on vain 200 miljoonaa elämää kaikilla pelaajilla käytössä, ja sen jälkeen niin kun peli on ohi. Ehkä sitten tulee kakkososa, kuka tietää. Mutta tämä on eräänlaista kirkonrotta peliä. Tapellaan niin kun tuollaisesta valosta. Kokeilin tätä jo puolen tunnin verran, mutta näytetään nyt yleisöllekin, että miten tätä pelataan. Kuinka huonosti käy. Eli tässä on etsitään valoartifaktia ja tapellaan siitä, ja se joka saa valoartifaktin pidettyä kauiten voittaa. Jo hetken aikaa oli, ettei päästy peliin, mutta eli joo, mä oon tämmönen rontti tai eli nyt mä muutuin kiveksi, eli se ei pysty niinku. Ei, poltti minut. Eli toi valoa kun oot rontti, eli tämmönen nää niinku parven jäsen, niin toi valo niinku tappaa sut kerrasta. Ja tosta taistellaan tosta valosta niinku. Et jos mä olisin saanut ton, niin olisin itse ollut valonkantaja, jota muut metsästää. Eli selkeesti tää on niinku kirkonrottaa kuitenkin pääasiassa. Et siinä niinku sä joudut vaihtelemaan niinku tota roolia riippuen siitä, että onko sulla valo vai ei. Jäikö nyt kyttään, että ei voi kämpätä tuolla noin, kun sitten se tosiaan niinku voi sammua. Ja nyt mä sain valon itselleni, koska niinku kaveri tuli takaa samaan aikaan, just kun mulla pätki toi lamppu. Jos pitänyt pitää sitä lamppua kuolematta niin tarpeeksi kauan, niin olisi saanut lisää pisteitä. Eli tää on tosiaan niin opiskelijaprojekti, niin mites se oli? Alankomaalainen niin porukka ja vuoden 2015 niin paras indie-peli. Joo, mikä ettei. Toivottavasti ne tekee tähän lisää sisältöä, niin tämmöstä kirkonrottaa pelaa kuitenkin aikansa, mutta sitten se niinku lopulta niin jossain vaiheessa kyllästyy. Tää on nopea toimisen kuin se Damned, mikä oli niinku hidasta avaimien etsimistä taas tuon kanssa. Missähän on valo? Haluaa valoa. Tuolla on valo. Mulle valo. Noin. Ja sitten täysi painoharhaisuusmoodi päälle. Tässä valo pois päältä, niin tekee kai kivempaa ehkä. Siihen. Se ei nähnyt mua, kun mulla oli valo pois päältä. Niin koska siis siitä näkee sitä halosta kuitenkin, että missä mennään. Aika hyvin. Pitää juosta mahdollisimman paljon nyt tää latautus. Aha.
vuonna 10 000 jotain polkupyörädynaamot ovat artefakteja. Meni huonoon paikkaan. Bonuspisteitä kyllä millään hakisi. Toi on kiinni jostain syystä. Sut on nähty. Muuttu kiveksi. Mä en pysty silloin vahingoittamaan sitä. Katolta. Mä en tiedä miten mä olisin päässyt tosta pois. Siellä joku käytävä tai semmonen. Vähän huonoon tilanteeseen kyllä. Tässä on erilaisia kameroita, mistä voi nähdä. Mulle. Ja kaveri tuli ihan suoraan taas lampun keilaan. Reilu. Joo, tää on reilu kerho kokoontuu tää peli. Poispäin varmaan. Joo. Ja suoraan taskulampun kiilaan. Mä oon hyvä tässä. Tässä elämät on aika hyvin kulunut tänä iltana. Saa heti pisteitäkin. Voi onneksi säätää tätä taskulampun kiilaa. Olisi pitänyt katsoa nurkka. Siinähän se oli yksi rontti oli tyrkyllä. Mä sain hyvin pisteitä tosta kuitenkin. Kaksi leikkii tuolla näköjään kissan hiljaa. Tässä voi niinku ostaa aikaisemman niinku respan niinku käyttämällä noita pelipisteitä. Mikä on varmaan ihan reilua. Jos niitä on sen verran, että tulee tarvitsevan. No niin, nyt saatiin nelinpeli aikaiseksi. Tää saattaa ehkä vähän olla erilainen. Enemmän niinku tungosta. Se on tossa. Sitten vaan etsimään sitä käsituikutinta. Se voisi tohon tulla. Missä on valo? Löyty.
paikkailuinen, kivaa tuolla. Mä olen vaan patsas. Ja patsas. Tuossa jonkinlainen tutka tuossa pystyssä, mutta mä en tiedä sen, miten se vielä toimii. Objektiivihän olisi tuolla noin, mutta kaikki kuitenkin lähtee siihen päin ylittämään. Tuossa on muuten yksi tyyppi. Saattaa olla muuten. Kuka näistä on elävä? Tuosta ei olisi kannattanut mennä kyllä. Nyt on joku lähellä. Mä vaan pelaan aikaa. Se ei ole kovinkaan fiksu. Mä just pääsin takaa. Oli just. Oli kerääntynyt tuohon bonuspisteiden ympärille niin hakemaan. Mut sain sentään jonkin aikaa pidettyä tuota valoa, mikä oli sikäli tosi jees. Tuli pisteitä. Olen vain patsas. Minun ei tarvitse välittää. Ja nyt se patsas on kanon. Ei mitään, minä olen vain patsas. Minä olen vain patsas. Ja noin, patsas hyökkäsi. Niin seurailin silleen ihan rauhassa. Vähän niinku liikaa ollut tämmöstä kiireen meininkiä tässä näin mun pelaamisessa aikaisemmin. Tää on... Aa, siellä oli yksi. Kattokas sinne. Batterit loppu just. Näin voi käydä. Nyt mä oon johdossa kerrankin. Yksi on tainnut tipahtaa pois pelistä, mikä on sikäli ikävä juttu. Toivottavasti pääsee vielä mukaan. Mä oon vaan patsas tässä, näin ei tarvi mitään huolehtia. Joo, nyt kyllä se tietää, että mä oon. Liikaa. En ole edes puolivarjossa, vaan oli valokeinossa, niin henki lähti. Sä kyllä sitä pisteitä, ei olisi kannattanut niitä antaa. Varmaan toi hosti nyt, mikä on. Pistän tohon noin ton jekun. Teikin itse tässä patsasta.
Hieno mullekin. Kiitos. Valo kelpaa kyllä. Siinä te otti osumaan tosta. Bonuspisteitä poispäin. Kyllä se ennenkin on vaan juoksuttamalla voitettu. Näitä pelejä. Ja lamppu pois. Tää on sellainen ikävä temppu, mikä voi tehdä. Säästääkseen paristoja ja pysyäkseen myös piilossa. Ei välttämättä niinku löydä mua. Ja siinä oli. Sori, mutta sä tarvit vähän lisää ruskitusta. Joo, mä tiedän kyllä, että se oli siinä, meni liian lähellä. Että napattiin heti. Viiden pelaajan peli voisi olla todella mielenkiintoinen. Sitä odotellessa. Se on nyt tuolla sitten menemässä. Tää on ihan tietysti reilua, että on niinku muutama kamera, mitä mä voin katsoa, ettei katsota kenenkään silmistä, että tuolla se nyt menee. Okei, mä en tonne halua. Sain sen vielä. Ja bonuspisteet tästä, kiitos. Kiitos, kelpaa kyllä. Ehkä voittoon astikin voisi mennä sitten. Ja lamppu pois. Ei nyt paljasteta heti paikkaa. Toi punainen hehku kyllä, mutta... Jaa, kuka voitti peli? Joo, nyt oli voitto, mutta... Vieläkin olisi kiva se viiden pelaajan peli testata. Neljäs nimestä tipahti tuossa jossain vaiheessa. Pieniä latenssiongelmia ja... Loppu ei toimi ihan niin hyvin kuin toivoisin. Oi, sain se. Nyt tuli juhlat kyllä. Nyt yksi tuli kimppuun heti. Ei ollut montaa sekuntia mulla toi valo kyllä. Tää on tää mestaripelaaja, millä on se. Hektisempää heti kuin on useampi pelaaja. Xboxin ohjaimella tällä hetkellä pelailen. Tää näyttäisi ihan oikein pätevä olevan tähän peliin. Mä oon vaan patsas tässä. Mitä tapahtuu? Sinut on nähty.
tuli alas. Se meni ohi ja en käsitä pientä laakimista, mutta että... No niin, nyt täällä on 5 pelaajaa. Eikä ole vieläkään matsiakaan vielä pelattu loppuun asti. Pelintekijöistä. Mitäs kävi? Joo, tipahan niin ehti just niinku sohasta valolla. Tämä on just semmonen alien fiilis tästä ne tulee. Noin. Siitä. Sieltä tuli hyppien kyllä, mutta niillä mulla on vähän etumatkaa. Ei tätä oikein voi sammutella näin hektisessä pelissä tätä. Ylhäältä tässä tulee tässä tasossa näköjään se uhka. Kyllä vastaan tulemaan. Vähän liikaa osumista ehkä tässä tulee tehtyä näin hektisessä pelissä. Kyllä sut oli nähty. Se ei vaan jostain syystä ottanut. Ja voi olla kohtuu haastava koodata tää peli sillä, että toi niinku valo osuu. Tietysti tää on vain yksi valo tässä pelissä eikä monta, mutta silti niinku mä ainakin näen, että niinku desynkki niinku näitä lagia. Nettiyhteyksissä voi olla isokin juttu tässä. Tämmönen saadaan ylipäätään niin toimii hyvin, niin kyllä se niin vaatii aika paljon. Nyt ihan joka poika koodaa tällaista. Helppoa, mutta...
näin se sai valaistua kuitenkin just sopivasti. Ei ole vielä tullut semmoinen sitä sumputusmentaliteettiä, kun kaikki yrittää saada se itselleen, niin eivät saa niin minkäänlaista yhteistyötä aikaiseksi. Eikä se ole tässä kai tarkoituskaan. Tämä ei ole yhteistyöpeli. Kuitenkaan kai sitten lopu. Ja nyt se voitti peli. Ihan hyvä pelaaja nimittäin. Kyllä tuossa enemmän oli sillä, että aika hyvin niin kuin noin 4 pelaajaa niin oli kerännyt tota paloaikaa itselleen, mutta... Ah, ei ollut Magma Fiendi, joka voitti vain Bloodbackin. Ei ollut hirveästi eroa vielä tuohon toiseen. Osaavia pelaajia kuitenkin. Ihan hyvä. Joo, 5:llä on ihan jännää tää kyllä.